tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana kansanedustaja ja kenraalimajuri EVP Pekka Toveri. Hänen kanssa analysoidaan Ukrainan sotaa ja sen uusimpia käänteitä. Tervetuloa dosenttiin, Pekka. Kiitoksia. Me katsomme aluksi hieman, että millä lailla syyskuussa 2022 tämä osittainen liikekannallepano, miten se vaikutti Venäjälle, miten Putin siihen suhtautui ja minkälainen ryntäys maasta tapahtui. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации. Нет войне! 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 Pekka, kuten tuosta kuvasta nähtiin, Venäjä teki osittaisen mobilisaation syyskuussa 2022 ja seuraukset oli tietysti noin mielenosoitukset, mutta ennen kaikkea venäläiset nuoret miehet äänestivät jaloillaan ja lähtivät pois maasta. Ihmisiä lähti, oliko yli 400 000? No yksi arvio on, että kun Venäjän puolustusministeri pystyi mobilisoimaan 300 000 reserviläistä riviin, niin noin 600 000 olisi mobilisoinut itsensä maan ulkopuolelle. Se on aikamoinen määrä sotilaita. Se on aikamoinen määrä, kyllä. Joo. Tilanne oli todella erilainen kuin vuonna 1941, kun Saksa hyökkäsi Venäjälle. Silloinhan miljoonat halusi tulla vapaaehtoisesti. Muodostettiin tämmöisiä apolchenia-joukkoja, jotka sitten tuskin saivat kivääreitä, mutta lähtivät kuitenkin ja kokivat velvollisuuden puolustaa isänmaata. Oliko vuoden 2022 mobilisaatio virhe Venäjän kannalta? No ei se virhe ollut siinä mielessä, että saatiin nyt lisää tykiruokaa, mutta se osoitti ne kaikki heikkoudet, että Venäjä ei ollut kuitenkaan Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen, niin käytössä reservijärjestelmä ei ollut pidetty yllä. Ei koulutettu reserviä johdonmukaisesti, vaikka teoriassa oli 20 miljoonan ihmisen reservi, niin ei ollut koulutettua reserviä käytännössä lainkaan ja liikekannallepanon järjestelmä ei ollut pidetty yllä, eli ei löytynyt varusteita niille kunnon varusteita sillä joukolla, joka kutsuttiin riivin, ei löydetty kouluttajia, ei ollut kunnon organisaatiota. Kun meillä jokainen reserviläinen, joka on sijoitettu sodan ajan tehtävänä, niin se tiedetään, että se kuuluu tämän prikaatin, tämän patelan, tämän komppanian, tähän joukkueeseen, tähän tehtävään. Ja Venäjällä tätä vaan ne koottiin sitten siitä, mitä käsiin saatiin, niistä reserviläistä sitten koottiin joukkoja ja kaikki välttämättä joutuneet tehtävään, missä ne on ollut varusmiespalveluksessa. Eli järjestelmä ei toiminut alkuunkaan ja sitten se osoittautui äärimmäisen epäsuosituksi just sen takia, niin kuin nähtiin, että kaksi kertaa enemmän ihmisiä lähti maasta. Ja sen takia sitä varmaan ei ole uskallettu toteuttaa vielä uudestaan. Että valmistelu on tehty, nämä sotilaskomissariaatit on kerännyt tietoa, siinä on tehty lainmuutoksia niin, että sotilasviranomaiset pystyy keräämään eri tiedostoista sitä henkilötietoa. Että tiedetään, missä ne ihmiset asuu ja mistä ne saadaan kiinni. On tehty muita valmisteluita, mutta siitä huolimatta ei ole vielä uskallettu tehdä sitä uutta liikekannallepanoa, koska se on niin epäsuosittu ja sen takia sitä väkeä on värvätty sitten muilla keinoilla. Joo, Telegram tosiaan venäläinen kanava täyttyy videoista, jossa miehillä ei ollut varusteita, ne oli vihaisia, sitten siellä oli melkein tämmöisiä pieniä kapinoita, ei ollut talvivarusteita ja ennen kaikkea oli luvattu sitten, että vuoden palvelus, sitten kotiutus, mutta nythän sitä ei ole tapahtunut. Ja sitten kun tilanne oli se, että venäläiset nuoret miehet ei halunneet mennä rintamalle, niin ruvettiin sitten aggressiivisesti täydentämään sotilaita, esimerkiksi tyhjentämällä vankiloita. Ja tässä täytyy kysyä nyt, että tuleeko murhamiehistä tai väkivaltarikollisista, niin onkohan hyvä sotilas? No eipä nyt välttämättä. Se, että pääosa murhaajista, ne kuitenkin murhaa itseään heikompia. Ne murhaa naisia, vanhuksia,
lapsia. Ei ne niin uskalla isompiensa kimppuun yleensä käydä. Ja sitten kun sä oot tapa rikollinen, tai, niin et se nyt välttämättä ole semmoista hyvää materiaalia sotilasorganisaatioon, missä pitäisi kyetä toimimaan niin kuin tiimissä mukana ja ottaa käskyjä vastaan. Joka tapauksessa tämä sotilasjoukko Wagnerhan muodostettiin näistä rangaistussiirtoloista, hankittiin ja puhuttiin tämmöistä 50 000 miehen joukosta, jossa oli armoton kuri. Ja nyt sitten tämä joukko taisteli Bahmutissa oikein kovasti. Siellä jos hangottelit vastaan, niin sut niin kuin telotettiin. Mm. Ja näytti, että he pystyvät taistelemaan ja muut joukot ei. Onko kuitenkin mahdollista luoda tämmöisiä erikoisjoukko-osastoja tämmöisistä gangstereista? No ei se mikään erikoisjoukko ollut. Siis kyllä, kun ei ole vaihtoehtoja, niin niitä ajettiin sinne ukrainaisten konekiveri tulee sitten vähän niin kuin samaa, mitä talvisodassa tapahtui. Että siellä on takana omat porukat, jotka ampuu, jos sä lähdet niin kuin väärään suuntaan etenemään, niin sitten ei ole paljon vaihtoehtoja. Ja sen takia ne oli niin kuin ukrainaiset katsoivat, että ne Wagnerilaiset on pahempia. Ei sen takia, että olisi paremmin koulutettuja, kun niitä ei ollut koulutettu sen kummemmin, vaan sen takia, että ne tuli päälle. Ne käveli sinne konekiväritulleen, kun vaihtoehdot oli vähissä. No, joka tapauksessa tämä joukko-osastohan sitten juhannuksena 23, niin lähti sitten pitkälle matkalle tuonne Moskovaan. Evgeni Prigozhin totesi, että heitä vastaan ammuttu. He valottivat ilman mitään vastarintaa Rostov-Donin, sen jälkeen Voronezhin ja pääsivät Okaijoelle asti ja kansalliskaarti ei kyennyt oikeastaan mihinkään vastarintaan. Onko tämä nyt näin, että he oli niin kovaksi keitettyjä kavereita, että kansalliskaarti ei pystynyt sitten? No ei siellä varmaan siitä ollut kiinni, vaan kysymys oli siitä, että johto ei toiminut. Sehän siis Venäjällä, niin voimaministeriön alaiset joukot tekee sen, mikä johto käskee. Ja kun johto oli aivan sekaisin, ja sehän niin kuin oli silmiinpistävää tässä kyseisessä kapinassa, että ei siellä niin kuin kenraalit, olen sitten sisäministeriön alaisten joukkojen kenraaleja tai asevoimien kenraaleja, että ne ei ne rynnännyt sinne TV:ssä ilmoittamaan, että taistele viimeisen asti presidenttimme puolesta, vaan kaikki oli niin kuin seisoi nurkassa keskellä vaatteita, että mitenköhän tässä oikein käy, kenenkä kyytin kanssa tässä kannattaa lähteä. Ja Prigozhinilta meni pupu pöksyyn ja jätti homman puoleen väliin, niin se sinytyi hänen kohtalonsa ennemmin kuin mikään niin kuin voimaministeriöiden tai sisäturvallisuuden joukkojen toiminta. No, miten se olisi päässyt Moskovaan asti? Siellä olisi ollut siis vielä kerran Prigozhinilla tämmöinen porukka, joka tykkää rötöstellä. Ne olisi varmaan alkanut ryöstellä siellä ja yleinen hulina olisi alkanut. No mä luulen, että se joukko, millä Prigozhin eteni, oli niitä Wagnerin niin kuin ydinporukkaa, niitä pitkään palvelleita palkkasotilaita, jotka oli ollut operaatiossa Afrikassa ja Lähi-idässä ja jotka joissa pääosalla oli aikaisempi sotilaskoulutus. Ettei ne oli niin kuin tiukemmassa kurissa kuin tämä vankijoukko. Lähinnä suuri kysymys on se, että sulla on suuri asutuskeskus, 10 miljoonaa asukkaan kaupunki, niin ei sinne parilla tuhannella miehellä se helposti tehdä, jos vastarintaa tulee vastaan. Se olisi ollut mielenkiintoista nähdä, että olisiko tullut mitään vastarintaa. Siellä on niin kuin kymmeniä tuhansia sotilaita ja poliiseja on Moskovassa koko ajan, että siellä olisi niin kuin voimaa. Jos joku antaa käskyn, niin ei se Prigozhin olisi päässyt Kremliin millään tavalla, mutta se olisi ollut se avainkysymys. Olisiko tullut käskyä pysäyttää se Prigozhinin joukko? No, joka tapauksessa hän ei päässyt sitä eteenpäin. Kahden kuukauden kuluttua sitä hänet sitten telotettiin, mutta se mikä tässä on mielenkiintoista, niin osittainen mobilisaatio ei koskenut Moskovan ja Pietarin väestöä. Onko tässä nyt näin, että chinovnikkien lapsia ei voi missään ikinä milloinkaan näiden hyvinvoivien Venäjän virkamiesten lapsia ei voi ottaa armeijaan? Joo, kyllä se siltä vaikuttaa, että pitää muistaa, nämä on tosiaan Moskova ja Pietari on ehdottomat voimakeskukset Venäjällä ja se on niin kuin etupäässä paljon kantavanäläistä väestöä ja koko liikekannalle pano, koko tämä sota, niin sehän on syönyt nimenomaan vähemmistöjä. Et kantavanäläisten kuolleisuus on paljon pienempi kuin verrattuna johonkin Siberian burjatteihin tai muihin väestöihin, joissa on jopa monin kymmenkertaiset tappiot kärsitty. Ja tosiaan nämä silovikkien ja oligarkkien penskat, niin nehän on täysin, ne on ulkomailla, käy länsimaisia kouluja ja käy diskoissa ja ravintolaissa ja olomakeskuksissa ja nauttii
ylellisestä elämästä, joka on tietenkin suuri heikkonostus meiltä lännestä, että me ei pistetä niitä kotiin. Joo, tosiaan tässä on Peskovin lapset Ranskan rivieralla. Elämä on mukavaa ja miellyttävää, eivätkä he ole siellä tuota juoksuhaudoissa. No, joka tapauksessa Venäjä on oppinut tästä osittaisesta mobilisaatiosta jotakin, ja marras-joulukuussa 2023 hyväksyttiin laki, että se säännösteli ulkomaanpassien saamista, ja nyt yritetään tukkia, jos ja mikäli se tulee se mobilisaatio, niin että pois ei päästä. On puhuttu siitä, että presidentinvaalien jälkeen, eli 17. päivä 3. tätä vuotta, niin tuli sitten tämä mobilisaatio, mutta miten todennäköiseltä se vaikuttaa? No ei se välttämättä tapahdu, että Venäjä on pystynyt kuitenkin täyttämään niitä rivejä muilla keinoilla, että siellä on esimerkiksi rahalla, houkutellaan ihmisiä, sitten on tämmöistä puolipakkoa, valtionyhtiöiden väkeä on painostettu tekemään sopimuksia, velallisia, on todettu, että se lähti joku velkavankeuteen ja sen kautta sitten vankilan kautta rintamalle, tai saat velat anteeksi, jos teet sopimuksen. Ja tosiaan niitä vankiloitakin edelleen tyhjennetään. Sitten pyritään ulkomailta värväämään, se on onnistunut aika heikosti, mutta sitten myös näitä Venäjällähän on toistakymmentä miljoonaa kolmansien maiden kansalaisia tekemässä, etupäässä työskentelemässä. Ja näitäkin ihmisiä painostetaan nyt yhä enemmän sieltä keski-aisesta tulleita siirtotyöläisiä niin tekemään sopimuksia ja asevoimia. Ja on saatu rivejä täytetty, että ei se välttämättä tarvitse sen liikekannallepanoon vielä mennä. Ja ongelmana on se, että edelleenkään heille ei tarvitse riittää kouluttajia, asestusta ja varustusta sille joukolle. Että no onko tämmöiset gastarbeiterit, jotka on siellä Moskovassa tehneet 12 tuntia päivässä ja 7 päivän viikossa töitä, niin onko se tehokkaita ja hyvin motivoituneita sotilaita? No ei tietenkään. Että semmoisen hyvin koulutettu joukko, siis toisen maailmansodan aikana länsiarmeijoissa, niin se oli 3-4 kuukautta oli sotilaan peruskoulutus. Ja sen jälkeen se meni sitten joukkoon, ja joukossa vielä koulutettiin useita kuukausia, joskus jopa vuosi, ennen kuin se lähti rintamalle. Että käytännössä tuolla näille venäläisille uusille rekryyteille, niin se on vaihdellut. No nyt viime aikoina on ilmeisesti niin, että ne on jopa 30 kuukautta saa koulutusta, mutta minkä tasosta koulutusta, se on sitten toinen kysymys. Mutta ei se niinku hetkessä se, että sulle pistää univormu päälle ja rynnäkkökiväri käteen, niin ei susta vielä sotilasta tee. Aikoinaan ensimmäisessä maailmansodassa niin vallankumouksen teki non-commissioned officers, eli ihan nämä kersantit, vääpelit oli siellä ja he oli avainasemassa. Miten tärkeitä tämmöiset kouluttajat on tämmöiselle joukko-osastolle? No se on, eihän se joukko kouluttanut itsekseen sillä, että ne makaa kasarmilla univormussa, vaan sillä tarvitsee olla tosiaan mieluummin kokeneita kouluttajia, jotka tietää, mitä ne tekee ja osaa opettaa miten sotilaana toimitaan, miten joukkona toimitaan, miten järjestelmiä käytetään. Ja sitten tarvitaan myös ne johtajat. Sehän on avainasemassa. Ryhmäjohtajat, joukkuejohtajat, komppanian päälliköt, jotka osaa sitten toimia siellä kentällä. No mikä se Venäjän todellinen resilienssi on? Nyt puhutaan siitä, että on kaksi paikkaa, missä sota ratkaistaan. Yksi on rintamalla ja toinen on Moskovan kaduilla. Toisessa maailmansodassa Venäjä kärsi sotilastappioita noin 10 miljoonaa miestä ja siviilejä 15 miljoonaa. Onko tilanne se, että Venäjä pystyy tämän sodan voittamaan pelkästään ihmismäärällä? No joo, Venäjällä on kuitenkin väestöä 3 kertaa enemmän kuin Ukrainalla. Ja Ukraina on pystynyt aiheuttamaan venäläisille noin 2 kertaiset tappiot omiin tappioissa nähden, niin se on semmoinen vaihtosuhde, että ei sillä pärjää. Että talvisodan aikana Neuvostoliitto kärsi 5-7 kertaa enemmän tappioita kuin me kärsittiin. Jos Ukraina pääsisi samaan vaihtosuhteeseen, niin tämä tilanne olisi ihan toinen. Mutta ei tämä, niin kuin sanottu, tämä on ihan toinen tilanne kuin suuri isänmaallinen sota. Että silloin Neuvostoliiton olemassaolo oli uhattuna ja saksalaiset teki kuitenkin sen virheen, että ne teki paljon väkivaltaisuuksia, tappoi siviileitä, teki muita hirmutöitä, joka luitti vaan sen kansan tahtoja ja sitten käsitystä, että tässä nyt kärsitään, taistellaan olemassaolosta. Nyt Venäjä on hyökkääjä ja se yhteiskunta on kuitenkin, vaikka meidän yhteiskunta on kova ja resilienssi, niin on se kuitenkin vähän pehmeämpi, kun se oli toisen maailmansodan aikana, uskallan väittää. Kyllä siinä kaikki pääosa ihmiset tietää, että tässä, kun sota
loppuu. Ja sota voi loppua sillä, että Putin päättää, että vedetään joukot pois. Sitten tämä kurjuus lakkaa. Niin, miksi uhrautua hyökkäyssodassa veljeskansaa vastaan, josta ei ole mulle itselle mitään hyötyä. Muuta kuin mulla on paljon menetettävää. No, mites Ukrainan puolella? Siellähän pyritään myös mobilisoimaan. Siellä on tämä armeija ollut pitkään siellä rintamalla ja haluttaisiin lisää väkeä. Miten se onnistuu, se Ukrainan mobilisointi? No joo, siellä on tosiaan mielenkiintoista, että silloin kun sota alkoi, Venäjän hyökkäys alkoi, kun sotahan alkoi 2014. Mutta kun Venäjän hyökkäys alkoi, niin asettiin rajoitus, että 18-60-vuotiaat miehet ei saa poistua maasta ilman lupaa. Mutta ei pantu liikekannalle panoa, ja sitä on nyt valmisteltu, mutta se on pysähtynyt aina raadassa. Raadassa ei löydy vielä tahtoa siihen, että siinä sodan hyökkäyksen alussa niin pärjättiin hyvin, koska vapaaehtoiset tuli riittävästi, mutta kun sota on jatkunut ja tappiot on kasvanut, niin väsymystä on tullut. Ehdottomasti he tarvitsisivat lisää väkeä. Ja miksi sitä liikekannallepanoa jos saatu aikaiseksi, niin se mua vähän ihmetyttää. Ja se kuitenkin taistelee olemassaolostaan. Ilmeisesti ei ole vielä niin kuin, tilanne ei ole niin kriittinen, että ymmärrettäisiin, että kyllä tässä pitää niin kuin saada koko kansakunta mukaan tähän sotaan. Että kyllähän sielläkin Kiovassa ihmisiä istuu, asekuntoisia nuoria miehiä istuu baareissa ja kuppiloissa ja rintamilla on vanhempia ikäluokkia tappelemassa. Että jatkosodan aikana, jatkosodan huippuvuotainen, niin 16% suomalaisista palveli puolustusvoimissa, joka oli varmaan toisen maailmansodan suurimpia prosentteja, ellei suurin prosentti. Eli pieni kansakunta sitoi kaikki voimansa siihen puolustukseen. Niin kyllä ukrainalaisilla on vielä varaa niin kuin kiristää ja varaa niin kuin, saada väkeä rintamalla, jos se tahtoa vaan löytyy. No tämä on itse asiassa olisin halunnut kysyä, koska näyttää siltä, että siellä rintamalla on näitä setämiehiä, joilla on parrat ja näkyy, että on kokemusta elämästä. Mutta miten tärkeä tämmöinen uusien pataljoonien muodostaminen sitten on Ukrainalle? No kyllä se Ukrainan asevoimat on kolmiin melkein nelinkertaistunut, kun lasketaan siis ne asevoimat, rajajoukot, sisäisen turvallisuuden tai poliisin operatiiviset joukot näin, niin ne on melkein nelinkertaistunut. Ja jostain 300 000 on menty vähän yli miljoonaa. Miljoonaa, mutta tappioitakin on tullut heillekin. Useampi 100 000 on kaatunut haavoittunut, ja niitä pitää korvata, ja tappioita tulee koko ajan, niin kyllä sinne tarvittaisiin täydennystä ja tarvittaisiin uusia joukkoja. Mutta yksi haaste on tietenkin se, että sulla pitää olla kunnon koulutusjärjestelmä. Ihan sama juttu, mikä pätee venäläisiin, niin kyllä se pätee ukrainalaisiinkin. Sinne sodassa osaamisella on merkitystä. Osaamaton huonosti koulutettu sotilas pakkaa kuolemaan aiheuttamatta mitään tappioita vastapuolelle. Ja se on niin kuin hyvä tilanne. Ne pitäisi saada koulutettua. Pitäisi olla se koulutusjärjestelmä, että saadaan ne johtajat ja kouluttajat koulutettua kunnolla. Ja tähän ne ukrainalaiset ei ole vielä pystynyt. Siinä on heillä melkoisia haasteita. Yksi on just se, että se on niin kasvanut niin nopeasti. Ei ole niitä kouluttajia. Ihan samassa haasteessa meillä puolustusvoimat on, minkä takia ei ole annettu mittavaimmin kouluttajatukea Ukrainalle. No kun me ei pystytä kouluttamaan kunnolla omaa reserviämme. Puolustusvoimat on resurssoitu kouluttamaan meidän ikäluokka. Ja jonkin verran järjestetään reservin kertausharjoituksia aivan riittämättömällä tasalla. Ja tämä on yksi asia, mikä meilläkin pitää korjata. Tarvitaan lisää henkilökuntaa puolustusvoimia niin, että reservi voidaan pitää siinä iskussa, kun sen pitäisi olla. No. Tämä on ihan villi ajatus, mutta pitäisikö tehdä kaksi asiaa? Eli pitäisikö meidän nostaa tätä meidän koulutustasoa sillä tavalla, että pystyttäisiin ottamaan tänne vaikka semmoinen 1000 hengen kunnon ukrainalainen osasto, joka sitten oppisi suomalaisen sodankäynnin salaisuuksia ja sitä tämmöistä niin kuin järkevää sodankäyntiä. Olisiko tämmöinen hyvä, paremmin kuin niitä granaatteja? Mä uskon, että molempia tarvitaan. Tarvitaan niitä ammuksia. Yhä enemmän tarvitaan nykyaikaista länsimaista ampumatarviketta, mutta ehkä kustannustehokkaampi ja parempi keino olisi kouluttaa niitä ukrainalaisia siellä Ukrainassa. Niissä olosuhteissa, niissä maastoissa, missä ne toimii sitten itsekin sota-aikana. Eli viedä sitä kouluttajavoimaa sinne. Ja kun henkilökuntaa meillä ei riitä, niin meillä on kuitenkin vapaaehtoisia. Siellä on ollut suomalaisia vapaaehtoisia kouluttamassa ukrainalaisia jo pidempään, ja se palautelu on erittäin hyvästä suomalaisten kouluttajataidosta ja siitä, mitä suomalaiset opettaa. Koska Suomi on aina lähtenyt, puolustusvoimat on lähtenyt aina siitä, että me taistellaan alivoimaisena ylivoimasta vihollista, suurvaltavihollista vastaan. Ja ukrainaiset on todennut, että kun sä lähetät sotilaita vaikka Iso-Britanniaan koulutettavaksi, niin siellä opetetaan suurvallan hommaa. Meillä on ilmaherruus, me hallitaan elektromagneettista spektriä,
meiltä löytyy tuulitukea ja muuta vastaavaa. Se koulutus ei vastaa sitä arkirealismia. Sitten siellä Ukrainan rintamilla meidän taktiikka ja taistelutekniikka sopii siihen paljon paremmin. Niin meidän pitäisi ehkä hyödyntää paremmin niitä vapaaehtoisia. Meillä on esimerkiksi maanpuolustuskoulutusyhdistyksessä niin on satoja hyvin koulutettuja reserviläisiä, jotka kouluttaa koko ajan vapaaehtoisessa harjoituksessa. On kouluttanut 10 000 suomalaisia ja aika korkea tasosta, että luodaan, käytetään sitä voimaa. Se vaan pitäisi rahoittaa jollain keinolla. Eli eduskunta vaan sanoo hallitukselle tai hallitus eduskunnalle ja sitten rupeaa asiat hoitumaan. No hallitus tässä maassa päättää, mutta joo, kyllä, täytyy. Jonkun pitää tehdä päätös tästä ja sitten ruvetaan tekemään asioita. Joo. Mites tämmöinen villiajatus tuli mieleen? Entäs jos suomalaisetkin ikään kuin tähän sodan todellisuuteen vähän niin kuin heräsivät siinä, että ruvettaisiin tekemään tämmöistä entisöivää työtä, vaikka sitä salpalinjaa kunnostamaan ja laittamaan kuntoon tämmöisen vapaaehtoisvoimin. Aikoinaan 1939 meillä oli näissä linnoitustöissä 10 000 miehiä. Mm. Ja sillä oli merkittävä apu sitten, kun sitten se kriisi tuli. Olisiko tässä mitään järkeä? No kyllä siis sanotaan, että Puolustusvoimissa tämä linnoittaminen on vähän erilaista kuin se oli viime sodissa. Et toki meillä ymmärretään, meillä on itse asiassa hyvin on ymmärretty koko ajan linnoitteiden merkitys. Et länsimaissa vähän tämäkin asia oli jäänyt unhoon, että miten pitäisi linnoittaa. Ja meillä on todettu, että se antaa mittavasti suojaa epäsuojalta tulelta, se antaa suojaa jopa lennokeilta. Meillä nyt ei, niin kuin tuolla näkyy, että on 100 kilometriä pitkiä yhtenäisiä juoksuhautoja, niin Suomessa se linnoittaminen on enemmän maaston sitoutettua syvää linnoittamista, asepesäkkeitä, ei mitään juoksuhautoja, jotain helpoin vyöryttää, vaan asepesäkkeitä, jossa taistelijaparit tai partiot taistelee. Ja meillä on kehitetty sitä linnoittamista niin, että sitä voidaan tehdä nopeastikin valmis osista koneellisesti. Ja näitä valmistelutöitä on tehty vuosikausia. Ja nyt viime aikoinahan tämän Venäjän hyökkäyksen jälkeen, niin Puolustusvoimathan muun muassa tarkistutti suunnitelmiansa, oli tehnyt sopimuksia maanomistajien kanssa siitä, että voidaan tehdä tarvittaessa aloittaa valmiuslinnoittaminen. On tarkistettu suunnitelmia teollisuuden kanssa näistä valmisosista ja näin edespäin. Eli kyllä tämä asia on mielessä. Voitaisiko sitä ruveta tekemään jo nyt näin? Ja sanotaan siinä, että siinä meidän linnoittamisessa yksi on, että sitä voidaan tehdä nopeasti ja tilanteen mukaan, että tuollaisessa pysyvässä rauhan aikana rakennetussa linnoitteessa on se huono puoli, että se paljastuu. Eli vastapuoli tietää tasan tarkkaan, missä se linnoitteet menee, missä on asepesäkkeet, koska ne on tiedusteltavissa eri keinoilla, että siitä jää sitten se yllätysmomentti pois, että jaha, yhtäkkiä tuleekin, tuollakin on linnoitettu asema vastassa, että tulee tulta kylkeen hyvin piilotettuista pesäkkeistä. Niin tämä puoli jäisi tekemättä, mutta kyllähän se voisi ymmärtää, että se olisi yksi vapaaehtoisen, nyt meillä on kiinnostus vapaaehtoisen maanpuolustukseen on kasvanut merkittävästi, joka on hieno asia, niin ehkä se olisi yksi asia kanavoida sitä, että tehtäisiin jossain määrin näitä linnoitteita ja samalla tulisi koulutettua niitä meidän reserviläisiä, miten niitä tehdään ja miten niissä taistellaan. Tällainen kesän rauhantyöleiri. No kyllä, nekin olisi niin kuin sanottu maanpuolustustyötä sekin. Sitten vielä mennään tuohon Suomen antamaan tukea. Meillähän se on tosiaan ollut 1,3 miljardia, jos olen oikein laskenut. Ukrainalle se on paljon. Mutta onko loppujen lopuksi se tuki, joka ratkaisee, tuleeko se USA:lta ja EU:lta? Onko se joka ratkaisee sen lopulta? No tässähän se on, että se on ollut tällä hetkellä ratkaisu. Että rahallisesti niin Euroopan maat on antanut enemmän tukea Ukrainalle kuin Yhdysvallat. Mutta Yhdysvallat on antanut pääosan sotilaallista tuesta, että se on noin melkein 50 miljardia on se Yhdysvaltain antama sotilaallisen tuen arvo. Ja se on niin kuin tosi merkittävää. Ja Euroopan mailla olisi tästä niin kuin mittavasti petrattavaa. Sitten taas katsoa sitä taloudellista tukea, sitä muuta tukea, niin siinä Euroopan unionilla on merkittävä rooli. Ja molemmat on äärimmäisen tärkeitä, koska jos se siviiliyhteiskunta romahtaa, niin ei ne sotilaatkaan kauhean pitkään taistele. Molempia tarvitaan, molemmilla on tärkeä rooli. Ja Euroopan unionilla on kyllä kykyä, jos vaan löytyy poliittista tahtoa, niin jatkaa sitä taloudellista ja humanitaarista tukea Ukrainalle.
se sotilainen tuki, jos varsinkin sitten seuraavat Yhdysvaltain vaalit menee vähän huonosti ja tulee semmoinen presidentti, joka toteaa, että Ukrainan tuki lakkaa, niin se pitäisi kyetä korvaamaan sitten Euroopan antamalla sotilaisella tuella ja avulla. Siinä varmasti tosi tärkeä on se EU-rooli. Nyt ongelmahan tässä on ollut se, että Unkari on pyrkinyt sanomaan, että se täytyy se tuki antaa EU-budjetin ulkopuolelta. Mutta joka tapauksessa kyllä yleistä halua on, paitsi tietysti Unkarissa ja Slovakiassa, mutta miten tärkeää, että tämä saadaan nopeasti eteenpäin tämä? Se on jo pelkästään psykologisestikin hyvin tärkeää, että nyt kun tosiaan oltu, kun tämä tuntuu menevän vähän niin kuin mediassa, että mennään aina tapista tappiin, että viime vuonna oli kauhean euforia, että kohta Ukraina voittaa sodan, nyt on kauhean dementia tai depressio siitä, että Venäjä voittaakin sodan. Totuus on siinä jossain välissä ja asia vielä ratkaisematta, niin olisi psykologisestikin tärkeää, että osoittaa, että tuki jatkuu ja kyllä tässä niin kuin yleisessä voivottelussa on unohtunut se, että Pohjoismaat on kaikki antanut jo tässä alkuvuodessa selkeät lupaukset, että me pitkäjänteisesti tullaan tukemaan Ukrainaa ja on lisätty avun määrää. Saksa on selkein suunnilleen sanonut, että me muuten lisätään tuen määrää. Iso-Britannia on tehnyt samaa niin, kyllä, ja on todettu, että Ukrainasta tulee EU-jäsen. Mutta se olisi kuitenkin tärkeää psykologisesti, että ne työt, mitä tässä parhaillaan on käynnissä ja se valmistelu on käynnissä, että Unkarin niin kun torpataan pois tästä päätöksenteosta, niin mitä nopeammin se tulee, niin sen parempi, koska se olisi selkeä viesti ukrainalaisille, että teitä tullaan tukemaan jatkossakin, selkeä viesti Putinille, että ei Eurooppa niin kun hyväksy sun puudilleinen sabotaasia täällä Euroopassa, vaan tuki jatkuu. No. Tässä lopussa vielä, mennään siihen sodan loppuun, toivottavasti sota loppuu. Ja tässä on tämmöinen, kesäaikana puhuttiin Venäjällä siitä, että Putin ei ole enää sama. Että ja sitten ruvettiin puhumaan siitä, että itse asiassa hän on jo kuollut. Ja hän rötköttää tuolla Valdain bunkerissa jossain kylmäkaapissa. Ja tämmöiset dvoinikit, tämmöiset kaksoisolennot sitten häntä tuuraa, että itse asiassa tämä mies on aivan eri. Että mennään sillä taktiikalla, että presidentin vaalien jälkeen ilmoitetaan jossain vaiheessa kauniisti, että Putin on kuollut ja sitten tulee mahdollisesti joku sekurokratian edustaja, vaikka Patrushevin poika presidentiksi. Miten tärkeää Venäjälle on tämmöinen johtajan pysyvyys? No kyllähän Venäjällä kaivataan sitä, on totuttu siihen, että sulla on vahva johto. Joo. Vahva johtaja ja vahvan johtajan pitää osoittaa sitä valtaa ja olla tarvittaessa kova ja julmakin ja häikenemätön niistä toimenpiteissään. Sen takia Putinista tuli niin suosittu alussa, koska hän toi järjestyksen, kurjejärjestyksen maahan. Tämä Jeltsinin aika, neuvostot romahtamisesta Putinin, sitähän pidetään kauheana kaauksen aikana, että kadulla oli turvatonta rikollista riehu. Sitten tuli luojan kiitos, tuli Putin ja pisti kurjejärjestyksen maahan ja sitä Venäjästä kaipaa. Mutta sitten tietenkin, jos se menee sitten siihen, että se johtaja on niin kuin Ivana Julma-tyyppinen ja asiat rupeaa menemään tosi huonosti, niin kyllä siinäkin jossain vaiheessa rupeaa riittämään. Mutta kyllähän Putinilla, pitää muistaa, hän on kuitenkin jo päälle 70 mies ja se on niin kuin venäläiselle johtajalle, niin se on aika korkea ikä. Että ne ei yleensä, vaikka hän saa varmasti parasta lääketieteellistä hoitoa Venäjällä, mitä voi saada, mutta muistaa, että hän on kuitenkin neuvostoaikana nuoruutensa ja keski-ikänsä elänyt ja se jättää jo omat jälkensä siihen sun elinajan odotteeseen. Ja itse asiassa tämä kuva hyvin tähän loppuun sopiikin, koska aina kun neuvostojohtaja kuoli, niin Venäjän televisio esitettiin joutsenlampea. Se oli varma merkki siitä, että johtaja vaihtui. Mutta kiitoksia Pekka erittäin hyvästä ja syvällisestä analyysistä. Jatkamme tässä näin ja dosentti jatkaa Ukrainan sodan analyysiä ja tuo tänne parhaat asiantuntijat. Katso aina dosentti.